Hei, tämä ohjelmasarja on nimeltään Isän rakkaus. Aiemmin olemme saaneet kuulla James Ordonin ja Jeff Scantwellin opetusta Isän rakkaudesta. Tänään aiheenamme on ylistää Jumalaa isänämme. On koskettava nähdä, kuinka eri puolilla maailmaa Isän rakkaus on koskettanut uutta sukupolvea. Monet nuoret ovat saaneet vastaanottaa erityisiä lauluja Isän rakkaudesta. Tänään studiovieraanamme on Katja Rimpeläinen. Hän on tehnyt CD nimellä Father. Tuo CD on hyvin koskettava ja siinä kaikki laulut yhtä vaille ovat Katjan omia tekemiä. Katja, miten nämä laulut ovat syntyneet? Melkein kaikki näistä kappaleista on syntynyt ihan palvonnan kautta. Ja mulle tosi ihana ja helppo tapa on palvoa Jumalaa ihan niin kuin mennä vaan piano ääreen ja soittaa ja laulaa, palvoa Jumalaa. Ja yleensä sitten, tai monesti tilanne menee sitten niin päin, että Jumala alkaa puhua mulle. Ja sitten mä vaan kirjoitan ne sanat ylös ja melodiat ja soinnut sitten vaan niin kuin virtailee ja tulee vähän niin kuin itsestään. Että sinä puhut näissä lauluissa isästä ja isän rakkaudesta. Millainen kokemus sulla itsellesi on isän rakkaudesta? No ihan ensimmäinen kokemus isän sydämestä ja rakkaudesta oli noin 5 vuotta sitten, kun mä sain ton biisin Father. Ja ne sanat tuli kyllä ihan suoraan Jumalalta ja se oli tosi koskettavaa ja parantavaa mulle. Ja sit myöhemmin menin isän sydän kouluun vuonna 2006. Ja se oli niin kuin semmoinen alku, syvempi alku tälle kaikelle ja sitten se on vaan syventynyt entisestään, että itse sitä kokemusta isän rakkaudesta on tosi vaikea mitenkään sanoin kuvailla, koska se on ihan järjen ulkopuolella, että järjellä sitä ei pysty ymmärtämään eikä selittämään, että se on ilmestys, minkä Jumala haluaa antaa, että se tapahtuu hengen ja sydämen tasolla. Kiitos Katja, se kuulostaa hyvin koskettavalta. Hetken kuluttua me kuulemme ylistystä, jossa Katja ja Noo Limit johtavat meitä ylistykseen, mutta ennen sitä vielä yksi kysymys sinulle Katja. Millä tavalla sinä rakennat ylistyksen? No en mitenkään. Että ensimmäiset pari biisiä ehkä mietitään yhdessä bändin kanssa ja sitten vaan virtaillaan ja kuunnellaan, mitä Jumala sanoo, että miten Jumala sitten johdattaa sen tilanteen. Että mitä enemmän mä alan sitä miettimään ja rakentamaan itse, niin sitä enemmän siinä on mua itseäni ja sitä vähemmän Jumalaa. Että kiitos Katja. Katjan Father CD:tä voi tilata TV7 kaupasta. Nyt me kuulemme ylistystä Katja ja Noo.
rakastan sinua juuri nyt. Juuri nyt. Hear my voice. Kuule ääneni. My child. Lapseni. Rakastan sinua juuri nyt. I love you right now. Rakastan sinua juuri nyt. Minun pidellä sinua. Let me hold you now. Salli minun pidellä sinua nyt. Just let go. Päästä vain irti.
koen, että isä niin kuin haluaa sanoa sulle, että mä näen sut. Ja se, miten isä sen sulle sanoo, on se, että hän niin kuin ihan oikeasti näkee sut. Kaiken sen, mitä sä oot. Ja kun on ihmisiä, jotka voi mennä koko elämänsä silleen, että on semmoinen olo, että kukaan ei oikeasti näe mua. Kukaan ei oikeasti näe mun sydäntä. Niin mä oikein näen, kuinka isä tulee sun eteen ja ottaa sua käsistä kiinni ja sanoo, että mä näen sut. Sen, kuka sä oot ja se, millainen sun sydän on. Ja hän on vaan niin täynnä rakkautta sitä kohtaa, mitä hän näkee. Sua kohtaa ja sitä, kuka sä oot. Hän näkee sut ihan läpikotaisin. Ja hän rakastaa kaikkea sitä, mitä sä oot. Ja hänelle kaikkein tärkeintä on sun sydän. Se on hänen aarre, sun sydän. Sylissäsi, isä. Right here in your arms, like a baby, no worries. Ei huolia. Oh, I love you, daddy. I love you, daddy. Rakastan sinua, isä. I love you, daddy. Rakastan sinua, isä. Kosketa sydämiämme. Come and touch our hearts. Tule ja kosketa sydämiämme. It's all I want. Se on kaikki, mitä tahdon. To see your face. Saada nähdä sinun kasvosi. To see your face. Nähdä sinun. That's why I'm here. Sen tähden olen täällä. That's why I'm here. Oh, oh, oh.
pitää minua lähelläsi. Defense.